kaikki. Ja mä just äsken tein tänne uudistetun talvialueen. Ja nyt mä esittelen sen teille. Eli täällä on tämä paikka. Mä en muista tämän nimeä. Mut sitten tää asuu siellä, koska tonne ei mahu kolmea. Tänne varmaan mahtunut ihan. Niin sitten täällä on Rosa ja Oleksen. Mä laitin tähän pinniä. Mut siis tässä on Rosa ja Oleksen. Eli noin. Näiden kahden. Tää on pinni. Joo. Sitten tässä, kun täällä on mun niinku tämmönen, niin täällä on tämmösiä. Niin tähän on helposti saanut kaikki varusteet. Siinä on tosi Rosa, Olet ja pinni. Sitten täällä on Millan. Toi poni, ei Millalla ole omaa ponia. Millalla ei ole omaa ponia, vaan siis mä tarkoitan pinni. Niin. Siis Millan oma kani, sen nimi on Puppe. Ja se on poika. Ja sitten pinni on sen hoitoponi. Ei, niin. Sitten. Hei, mitä mä teen? Tässä on muuten toi tän tallin omistaja, eli Peppiina. Joo. Hello, minä olen Peppiina. Ja sitten menee ruoha, eli tässä tulee tänne kaikki varusteet. Ja sitten tuolla on karsina. Näille kahdille. Sitten tässä on tää logo, Talliulijat. Tässä on vähän rikki mennyt ja tuossa lukee Ulijat. Niin sitten täältä päästään kahville. Näkee, että Peppiina ja Milla odottavat. Tässä on tämmönen kiva tämmönen. Sitten niin. Mä piirsin tähän tämmösiä jossain vaiheessa. Niin sitten tää on oikeesti petseen. Kaikki tietäjät muistaa. Tietäjät tietää, että nämä on petsopejä. Ja mä oon tehnyt joskus petsivideoita. Mut sitten on kauan sitten. Niin tuolla on petsitavaroita. Niin, mut tää on hyvä myös niinku ihan leisseillä. Ja tässä on normaalista saatu tämmönen. Se on heinää ja joku juttu. Sitten tässä on Millan päiväkirja ja Millan kynä. Tässä on jotain tämmöstä, en tiedä. Ja täällä on roskis. Siellä on vähän roskia. Sitten täällä päästään kentälle, jossa on nämä nuolet, jotka mä joskus piirsin. En olisi halunnut niitä tietystikään. Niin sitten mulla on täällä tämmösiä kuumaliimajuttuja. Ottakas. Ja sitten kun hevonen menee täällä, niin nämä on niinku näitä puomeja, joo. Sitten mä näytän koko tallialueen tälleen hienosti. Tadaa! Ja tää on aika lyhykäinen video. Tuolla toi ihme pitkulomato, niin se on sininen ja sitten, no mä voin